Moi! Moi! Ei tarvi jännittää. Anteeksi. Niin, että ei tarvii jännittää. Toi paniikki on ihan naurettavaa. Mitä sä meinaat? Niin no, Siiri ei tuu kotiin 9 yöksi ja heti alkaa hirveät salaliittoteoriat. Oikeesti mistä vetoa, että se oli jollain jätkällä yötä eikä vaan jaksanut tulla kouluun? Niin. Oot oikeassa. Hei, mikä toi veneen tarina on? Minkä veneen? Miten niin, minkä veneen? Toi koulun vene tossa. Aa. En mä tiedä. Okei. Mennäänkö ajelee? Eihän sillä saa ajaa. Onks sä ikinä ajanut tolla? No kerran. Noni, se riittää mulle. Mennään testaa mitä vene händlää. Ei me voida mennä ilman opettajaa. Vitun pillu, mennään nyt. En mä haluu. Oot sä tosissas? Se tarvii 3 eri avainta ja ne köydet on hirveen vaikeet avata. Jaha. Milloin sä oot muuten ajanut tolla? Te puhutte varmaan Siiristä. Joo. Ihan sairasta. Ei tää voi olla totta. Hei. Ei tarvii jännittää. Me puhuttiin tässä Aleksin kanssa, niin Siiri varmaan lintsaa. Varmaan ne sukeltajat tulee tänne ihan turhaa. Sukeltajat. Niin. Ne tulee kohta ettiin Siiriä tuolta. Ettekö te tiennyt? Siis, miksi ne etsii sitä tuolta? Mistä mä sen tiedän? Varmaan joku sairas paskiainen on dumpannut sen tonne. Kyllä mä tiedän, ettei Siiri ollut mikään kaikista mukavin tyyppi, mutta oikeesti. Mitä vittua?